työkaverit ja se työyhteisö. Se on se liima. Joo, olin Miriam ja olin ravintolassa IKEAlla töissä. Siis aloitin IKEAlla kassan työntekijöinä ja nyt tällä hetkellä olen vuorovastaavana. Sitten mä niin kuin sanon itselleni, että kun tahdot, niin saat. Koska täällä IKEAssa on mahdollinen kasvata itseäsi. Kun sä teet sen hyvän työn, sä saat hyvän palautteen, niin sen hyvän palautteen myös antaa sinulle niin kuin putkut ja voima siihen, että aha, mä osankin tota ja mä pystyn tehdä tota. Täällä niin kuin meidän ilmapiiri työkavereiden kanssa on tosi hyvä. Niin kuin esimerkiksi ulkomaalaiset, kun ei osaa suomen kielen, niin ei tarvitse pelätä, koska täällä autetaan. Siis meillä on tämmöinen, autetaan toisiamme, ei jätetä yksin. Se on tärkeä täällä IKEAssa, että se on meidän IKEAn tavoite, että kaikki ollaan perhe. Moi, mä oon Joonis Abdalla logistiikassa shift leaderinä. No IKEA-varastot ei ole nyt millään tapaa pieniä. Täällä nyt on just tosiaan niin paljon kaikkea ja vaihtelevaa. Samaa täällä on niin monta tuotetta ja eri tapaa niin kuin millä lähtee eteenpäin ja koko ajan sekin kehittyy ja näin, niin tää on niin kuin ollut mun mielestä tosi hyvä. Täällä on tosi hyvä tiimihenki, että ei pahemmin tarvitse edes pyytää just tosiaan apua, jos on jotain painavaa nostettavaa näihin korkeimmille tasoille tai ihan tapahtuu vahinkoin, niin sieltä yleensä tulee niin kuin se apu pyytämätkin, mikä on tosi niin kuin kiva. Ja silleen, että täällä ollaan niin kuin väsyneen välin neljä työlijänä, mutta kumminkin se energia on niin kuin tosi superi. Et on niin kuin positiivinen energia tiimillä ja kumminkin hoituu niin kuin tosi reippaasti nuo hommat. Mä oon Lilli ja mä oon tällä hetkellä yritysmyynnissä töissä. Täällä on niin iso koneisto tavallaan täällä takana, että sitä ei ehkä tajua. Sillä että kun täällä puolella näkee vaan niin kuin myyjät ja asiakaspalvelijat. Mutta sitten, että se iso ratas pyörii siellä niin kuin takana ja sivummalla ja sielläkin on niitä urapolkuja vaikka kuinka paljon. Mä oon ollut niin pitkään täällä, että kassan kautta myyntiin ja myynnistä yritysmyyntiin. Ehkä se on niinku se, mikä kuvaa sitä kaikista parhaat ja niinku, alakerrasta yläkertaan niin sanotusti, että ei tarvii olla aina suoraan niinku myynnistä myyntiin, vaan sä voit mennä vähän mihin tahansa, jos tulee jotain koulutustakin vielä taustalla, niin se on aina hyödyksi. Ehkä se on se monipuolisuus ja niinku ne kaikki mahdollisuudet, mitä meillä on. Vähän joka hommassa pystyy kuitenkin tekemään pientä vaihtelua, mikä on niinku just sen verran, mitä sä niinku oikeasti tarvitset siihen, että sä voit vaihtaa sivusuunnassa, sä voit mennä 15 ylöspäin, suoraan ylöspäin, ihan miten vaan, että sulla on niinku mahdollisuutta ja sä voit vaihtaa tavaratalostakin toiseen. No mä oon ollut kesäkuussa, tulee 10 vuotta, kun mä oon ollut täällä töissä. Kyllä mä väittäisin, että se mikä täällä on saanut pysymään, niin on ollut suurimmaksi osaksi ihmiset. Paljon on tullut nähtyä ja koettu.